Terve. Kaisun grillimauste. Sitten lähetti mulle lisää näitä mausteita maisteltavaksi. Tässä on niin kuin uutuus, sitruunainen, mikä sopii ainakin käsittääkseni kalan kanssa, niin kuin sitruuna menee ihan hyvin. Ja tässä on aineosat, niin valkosipuli, paprika, sipuli, sitruunan mehu, jauhe, mustapippuri, merisuola, sinappi, sili, sokeri, juustokumina ja yrtit on tässä. Eli tässä on niinku sitruuna lisää tähän, mitä tämä on aikaisemmin, tämä Kaisun grillimauste ollut niinku tämä silinen. No, tässä on ihan samat muuten, mutta tästä puuttuu niinku se sitruunajauhe. Ja näitä olisi nyt tarkoitus maistella. Mä paistoin pari porsaan kasleripihviä. Siinä taisi tulla pikkasen kuivakkaa, kun jäi pannulle sillä lailla tupeksi. Ja sitten mä koitan kalan kanssa ja noitten, mitä mä yleensä syön, niin maistelen näitä kumpaakin. Ja tää on loppujen lopuksi, niin mä luulen, että silinin on tätä samaa, mitä mulla on pikkasen jäljellä. Mä oon säästänyt tätä, kun tää on hyvä. Tää on se Sili Explosion Edition. Tässä on niin kuin samat aineosat kuin tässä, mutta nyt huomaa sen, että siellä on kyllä tää pussi kehittynyt, kun ne ensimmäiset oli ihan minikrippussissa silloin, kun he aloittivat. Ja tässä on ihan kätevä tää, kun tämä tapahtuu näin. No joo, mä oon kyllä lahjakas näissä, ettei siinä mitään. Ja sitten tässä on toi sulkija, samanlainen kuin minikrippipussissa, mikä on sinänsä ihan hyvä. Eikö se nyt sitten auennutkaan tarpeeksi? Tämä on paljon tyylikkäämmän näköinen pakkaus kyllä kuin tämä vanha. Ja sitten siellä oli käyntikorttikin mukana. Nämä on ihan fiksun näköisiä kyllä siis. Sillä lailla, että kyllä näitä kehtaa jakaa. Siinä lukee, että Kaisun grillimauste. Meillä keskitytään aina ensisijaisesti makuun. Että se oli ihan totta. Ja se on Kaisun grillimauste. gmail.com:ista ilmeisesti sitten saa tilatakin näitä, että mutta aukastaanpas toi sitruunan juttukin, mä aukasen suosista sen kyllä jo saksilla, kun niin kuin mä sanoin, mä en ole mikään järjestä muoittuna, että enkä mä ole kyllä muutenkaan. Tää tuoksuu. No, mihinkä mä nyt sen tossa. Näissä on kyllä erilainen tuoksu. Tässä, näissä kummassakin hyvä kyllä toi tuoksu, mutta tässä sitruunaisessa tulee sitten pikkasen varmaan sitä sitruunan, mutta mä aina, se oli varmaan joskus 70-luvun loppua, kun sitruunapippuri tuli markkinoille. Vai oliko 80-luvun alkua, no sille ei ole merkitystä, mutta mä aina, kun mä paistelin kyljyksiä itselleni, niin mä laitoin sitä sitruunapippuria porsaan kyljyksen päälle ja se oli ovinaas kyllä hyvä, tai siis se olikin hyvää. Se sitruuna teki siinä niin kuin, maistetaan nyt tosiaan, ne on kyllä kaslereita, mutta pannaas niin kuin tätä sitruunaista vähän, oho, tuli jo vähän enemmänkin.
Tämä maistuu kyllä hyvälle. Tässä maistuu sitruunan kyllä ihan reilusti. Katsotaan sitä perinteinen tyyli. Verrataan tähän. Kyllä se maku on pysynyt samana. Tämä on tosi, tosi silinmakuista. Tai siis sillä, että se ei ole liian väkevää, mutta kyllä ihan tätä, heissä on kyllä kunnolla tota siliä, siis kyllä tämä voittaa aina noin tehdas, semmoiset tehdasvalmisteet, mitä tuo kaupassa myydään. Että tuossa nyt tuli tota sitruunaista, maistetaan ihan miltä se maistuu niin kuin tämmöisen kaslerin päällä. Tuli vähän liian kuivaksi paistettua näitä, liian kovalla lämmöllä tämmöiset kaslerit vaatisi vähän mieroman lämmöä. Tämä on ihan hyvä mieto, kyllä niin kuin tämmöisen kyljyksenkin päällä sillä, että tätä pystyy niin kuin vähemmän tulistakin syövän. Laitetaanpa sitten tuota sinistä. Kyllä tässä maistuu sitruuna. Ihan mukavasti maistuu, että ei niin kuin ole säästelty siinä. Parempaa tämä on minusta kuin se sitruunapippuri, mitä kaupassa myydään. On tosi hyvää kyllä. Maistuu muuten hyvällä näin diettiläisen suussa, kun ollut tässä vuoden alusta laiharilla. Niin sitten varmaan tähän se sopii. Tähän se sopii myös hyvin tämä sitruuna tähän kalaan, kun kalassaan on, katsotaan nyt, ettei tule vallan kauheasti. Tämä on kyllä nyt ihan seitävaa, mutta kuitenkin, ja tämä on sitä, mitä mä syön vakituiseen, niin nyt laiharilla, niin saa näihinkin vähän makua näihin rehuihin. Ne ei kauhean sillä lailla hyviä ole. Kyllä parsakaalikin maistuu paljon paremmalta kuin siinä tätä päällä. Mä laitan vähän enemmän sitä vielä. Tässä on parasta ennen 2022, niin tämä pakkaus on kyllä sen näköistä materiaalia, että tässä varmaan säilyykin hyvin verrattuna tuollaiseen minikrippipussiin. Mutta katsotaan nyt sitten, miltä tämä maistuu, kun laittoi enemmän. On nämä paljon paremman makuisia nämä rehut kyllä tämän mausteen kanssa. Tämän kalan päällä tämä on hyvä. Tähän se sopii kyllä niin kuin ihan 100-prosenttisesti verrattuna sitten taas niin kuin lihaan. Ne on kyllä makuasioita, mutta tässä on hyvä. Ja sitten tässä ei ole suolaa. Suolaa sillä lailla, että tää on niin kuin, tähän sitten voi lisätä suolaa, mutta kun mä yritän välttää sitä suolan käyttöä ihan terveydellisestäkin syistä, vaikkei mulla nyt mitään sairauksia sillä lailla ole, mutta kuitenkin, että ei tulekaan, niin tähän sitten voi lisätä itse suolaa kukin makunsa mukaan. Toiset on semmoisia, niin kuin esimerkiksi mun naisystävä, että se ei lisää mihinkään suolaa, että niin kuin sillä lailla hänellekin sopivaa, mutta tässä on se sitruunan maku ja niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin kun ei tämä niin kuin sillä lailla maukkaampaa on kuin
se kaupan sitruunapippuri. Tai yleensäkin toi maustesekoituksen pohja on jo niin kuin semmoinen paremman makuinen, tai kuinka mä sen sanoisin. Eipä ollut kyllä pettymys tää uutuusmaustekka, tää sitruunaina. Näitä saa sitten tilattua varmaan siellä sähköpostiosoitteella, mitä mä sanoin. Tää on Sastamalasta tää Kaisun grillimauste ja sitten Facebookista löytyy kans kyllä tää, että jos haluaa, mutta kyllä mä suosittelen tätä, eikä tää, en mä puhu tätä nyt sen takia, että ne on lähettänyt mulle ilman mausteita, mutta tätä, kyllä tää on niin kuin hyvä, mutta tosiaan niin kuin makuasiathan on semmosia, että niistä ei voi kiistellä, mutta mä ainakin tykkään näistä ja mä oon ikäni käyttänyt kaikkia erilaisia mausteita ennakkoluulottomasti, niin kyllä mä tykkään näistä. Ja jos te haluatte näitä, niin Facebookista ainakin löytyy se Kaisun grillimauste ja sitten mä sanoin sen Gmail-osoitteenkin tuossa alussa, niin voi sitten tilata. Mä en muista nyt paljon nämä maksaa, mutta ei nämä mitään hirveä hintaisia ole. Että ja hyvä maksaa aina, että näinhän se on. Mutta tämä oli tällaista maistelua tällä kertaa ja ei tässä sitten kai sen enempää juttua ole, että kiitos kun katselitte, kiitos tilaajille, tilaa kanavani ja palataan taas seuraavan videon parissa ja ei muuta kuin morjens.